Tällä viikolla sitten työstän kasaan videota liittyen 4 ulkomaalaisen TV-sarjaan. 3 niistä on yhdysvaltalaisia ja 1 on britannialainen, joiden alkuperäisten, siis englanninkielisten nimien vaihtoehtoisiin suomenkielisiin käännöksiin siis keskityn, joissa sitten ja näistä sitten kehittelen kirjaimellisemman kautta vaihtoehtoisen käännösnimen suomen kielelle. Ja tässä uusimmassa tekeleessäni on esillä tämä nelikon kokoinen kokoelma TV-sarjaa. Shield, Lain varjolla, Dream Team, Ritari S, virallisesti englanniksi Knight Rider, ensisilmäyksellä virallisesti englanniksi How I Met Your Mother. Ensiksi siis otan käsittelyyn tuon ensiksi mainitun TV-sarjan, joka on minulle henkilökohtaisesti noista 4 sarjasta kaikkien vähiten tuttu tekele noihin 3 muuhun verrattuna, mutta jonka päätin ottaa tähän videooni mukaan käsittelyn alaiseksi sarjan jännältä kuulostavan nimen vuoksi. Hyvin nimikeskeinen video, kun tästä olen työstämässä teidän kaikkien katsojien ihmeteltäväksi seuraavien minuuttien aikana. Joten ei pitäisi sen enempää, kun mennään eteenpäin eikä taaksepäin tämän ensimmäisen käsiteltävän TV-sarjan kohdalla, johon ensiksi sanon kaikille niille muillekin, joille tämä kyseinen sarja ei ole kovin tuttu ilmeisesti, niin kyseessä on Yhdysvalloissa FX Networks TV-verkossa vuosina 2002-2008 pyörinyt poliisi kautta rikossarja, joka sijoittuu enkelien kaupunkina tunnettuun Los Angelesiin ja tarkemmin sanoen Farmingtonin poliisipiirissä toimivaan iskuryhmään, jonka nimi viittaa vahvalla varmuudella siihen, että täyttä rytinää tässä 7 tuotantokauden ja 88 jakson pituisessa TV-sarjassa, jota on täällä Suomessa näytetty 4:lla, siis tuossa sarjassa siis riittää sitä rytinää, ja koska lisäksi tämä sarja ei ole minulle kovinkaan tuttu juuri ollenkaan, niin keskityn tämän sarjan kohdalla nimenomaan Shield-nimeen, joka siis sillä on alkuperäisnimensä mukaisesti, ja kysyn tässä ja nyt vaihtoehtoisen historian hengessä, että mitä jos tätä toiminnallista poliisi kautta rikossarjaa oltaisiinkin esitetty Suomessa vaikkapa sellaisessa nimimuodossa kuin Kilpi Lain varjolla, Shield, kun suomeksi kilpeä tarkoittaa. No, suoraan sanoen, tuollainen kirjaimellisempi käännösnimi olisi aika erikoisen oloinen näin suoraan sanoen, ja suomenkielisille sarjan katsojille, joita käsitykseni mukaan syntyi täällä Suomessa ainakin jonkin verran, tuollainen suomenkielinen nimi kuin Kilpi tuolle toimintaa täynnä olevalle TV-sarjalle ei kovinkaan mieluinen olisi ollut, sillä jo pelkkänä sanana Shield kuulostaa vahvemmalta näin äkkiseltään kilpeen verrattuna. Oikein sopiva se ainakin minusta tuon tyyppisen sarjaan on, jossa ryhmä poliisia toimii Los Angelesin kokoisessa miljoona kaupungissa, tai tarkemmin sanoen jättiläiskaupungissa, kilpenä rikollisuuden monia alhaisia ulottuvuuksia vastaan, välillä hyvinkin dramaattisissa tilanteissa ja välillä ei niinkään. Entä mitä sitten voidaan sanoa Dream Team TV-sarjasta, Iso-Britannian mailla tuotetusta ja lokakuun ryhtynyt 7 ja kesäkuun 2007 välillä Sky One kanavan taajuuksilla 419 jakson verran välitetystä jalkapallon ympärille rakennetusta draamasarjasta, jota näytettiin tuossa 2000-luvun alkupuolella 4:lla Suomen TV-verkossa, ja jossa keskiössä on violetissa, valkoisessa ja välillä myös keltaisessa, ei kun korjaan, olikin oranssissa, anteeksi pieni moka tähän väliin, pelaava kuvitteellinen Harchester United Football Club, jonka sijainti on tässä sarjan maailmassa asetettu Englannin länsiosiin 23 kilometriä Birminghamin suurkaupungista koilliseen päin Tamford-nimisen kaupungin seuduille, ja jonka The Dragon's Lair-niminen kotistadion sijoitettiin tällä hetkellä kauden 2019-2020 Englannin ykkösdivisioonassa virallisesti Championships-sarjassa pelaavan Millwall FC-seuran The Den-stadionille.
Kaikessa jännittävyydessään Dream Teamin tarinan kaari sisälsi monia melkoisen tapahtumarikkaita käänteitä, joita minun on kovana jalkapallofanina hyvin mieluisaa käsitellä teille kaikille tämän uusimman videonimisen tekeleeni katsojille. Ja sanonpa heti kättelyssä, että koko vähän vajaa 10 vuoden ajan tässä sarjassa seurataan Harchester Unitedin välillä todella dramaattisia vaiheita, varsinkin pelikentillä Englannin valioliigan, FA Cupin, Englannin Championship-sarjan, UEFA Mestareiden liigan sekä jo aikaa sitten haudatun UEFA Cupin mittelöissä, niin seuran kotistadionilla The Dragons leirillä, kuin myös Brittein saarilla, kuin myös Euroopan mannermailla. Ja viheriöillä nähtiin ottelutapahtumien ohella joukkueen pelaajien ja muiden joukkueen organisaation kuuluvien ihmisten yksityiselämän käänteitä, joihin kuuluvat monesti kyseisten miespuolisten henkilöiden vaimot ja tyttöystävät, sekä ainakin joillekin pelaajilla muistan lapsia kanssa olleen. Seurataan siis tässä TV-sarjassa, jossa yhdistetään tosi elämän jalkapallon maailmaa 2000-luvun alkuvuosilta sekä tämän Dream Teamin kuvailemaa fiktiivistä maailmankuvaa rotoskooppaus-nimisen animointitekniikan avulla, jossa elävien näyttelijöiden päälle animoitiin tosi elämän jalkapalloilijoita TV-kuvaan näissä kuvissa näkyvien fiktiivisten pelaajien rinnalle. Ja tuota kyseistä teknistä elementtiä moni sarjan katsoja allekirjoittanut mukaan lukien koki, että ilman sen olemassaoloa Dream Team ei olisi ollut lainkaan samanlainen sarja kuin millainen siitä ihan oikeasti tuli vuosien 1997-2007 välillä. Entä millainen sarja tämä Dream Team olisi ollut täällä Suomessa päin, jota siis Nelosella välitettiin tuossa 2000-luvun alkupuolella, jos sitä oltaisiinkin välitetty kirjaimellisen käännöksen mukaisella unelmajoukkue nimellä? Olisiko se kuulostanut miten hyvältä mahdollisten suomenkielisten katsojien korvissa ja mielissä? No, näin äkkiseltään osaan sanoa, että kyllä tuollainen käännösnimi olisi ollut ihan järkevän olojen. Melkoinen unelmajoukkue Harchester Unitedista kehittyy faniensa ja muiden tarkkailijoiden silmissä monista ja lukumäärissä laskettuna useista ongelmistaan huolimatta. Se nousee pohjalta ylös kuin Phoenix lintu konsanaan ja syöksee suhtaan tulta kuin se logossa näkyvä violetti lohikäärme voimansa päivinä. Tätä mieltä vakavasti olen. Dream Teamin kautta unelmajoukkueen tyylisen sarjan olisin halunnut jatkuvan ainakin jonkin verran pidempään. Sen verran laadukas sarja kyseessä oli. Katsomisen arvoisia jalkapalloaiheisia TV-sarjoja en kovinkaan montaa ole nähnyt, niin TVn enkä myöskään suoratoista palvelujen kautta. Mutta sitten, arvoisat katsojat, otan käsittelyn sarjan, todellisen klassikon tarkemmin sanoen, jonka hyvin moni ihminen kautta maailman tietää. Ja kyseessä on siis Ritari S, alkuperäis nimeltään Knight Rider, siis se aito ja alkuperäinen, jota lähetettiin USA:ssa NBC TV-kanavalla vuosi 1982-1986 välillä 4 tuotantokauden ja 90 jakson verran, ja Suomen TV-verkossa aluksi silloinen MTV-kanava, joka ei edes ollut ennen joulukuuta 1986 oma kanavansa, vaan pelkkä tuotantoyhtiö, näytti tuota sarjaa Ritari S nimellä, jonka pelkkä kuuleminen tuo varmasti hyvin monilla teistä mieleen näyttelijä legenda David Hasselhoffin esittämän Michael Knight-nimisen etsivän ja hänen luottoautonsa vuodesta 1982 vuosimallin Pontiac Trans Am -merkkinen ja väritykseltään musta sellainen Kit-niminen auto, jolla on legendaarisen maineen saanut tekoäly, josta kehittyy sarjan edetessä vieläkin älykkäämpi kuin millainen se oli lähtötilanteessaan sarjan alkaessa. Ja koska tämä menestyssarja ei liiemmin enempää esittelyjä kaipaa, niin tästä eteenpäin keskityn enemmän tämän niin monille tutun toiminta- kautta rikossarjan vaihtoehtoiseen kautta kirjaimellisempaan suomenkielisen käännösnimeen, jotta ei varmaankaan kovin moni Ritari S seurannut fani täällä Suomen maassa ole edes miettinyt, ei edes hetkellisesti. Ja mikä tuo mahdollinen nimi sitten olisi? Koska Knight tarkoittaa suomeksi ritaria ja rider puolestaan ajajaa, niin nimi Ritari-ajaja olisi suoran kirjaimellisen käännöksen mukainen tekele.
ja joka olisi hyvinkin sopiva tuolle menestyssarjalle. Ritarillisen oloinen ja siten monesti niin käyttäytyvä hahmo David Hasselhoffin esittämä Michael Knight on, jonka hallussa hyvin Kit pysyy, kun hän sillä ajelee kohteesta ja tehtävästä toiseen. Tätä mieltä olen tuohon legendaarisen maineen saaneeseen sarjaan tutustumisen jälkeen tullut siis sellaisen johtopäätökseen, jonka vuosina 1982-1986 USA:ssa lähetettyä alkuperäisversiota pidän itsekin ainoana ja oikeana, enkä pidä esimerkiksi vuosien 2008-2009 välillä lähetettyä 2000-luvun versiota, jossa ei edes David Hasselhoffia pääroolissa nähty, vaan sen sijaan Justin Bruning oli Michael Knightin roolissa. Yhtään minään tekelettä en tuota versiota pidä laisinkaan, jota Suomessa subilla näytettiin Ritari S, kun on niin vahvasti 1980-luvun tuote, ettei se oikein tunnu sopivan 2000-luvun kovinkin toisenlaiseen maailmaan, jossa Kittin tapainen auto ei enää ole samanlainen ihmetyksen aihe, jollainen se oli vain muutama vuosikymmen sitten. Mutta sitten päätän tämän neljän TV-sarjan kokoelman käsittelemällä USA:ssa CBS TV-kanavalla vuosien 2005-2014 välisenä aikana lähetettyä How I Met Your Mother -nimistä komediasarjaa, jota puolestaan on lähetetty täällä Suomessa Fox-kanavalla ensisilmäyksellä nimellä. Mutta ennen kuin keskityn tuon sarjan nimeen, jota on perin hankalaa kääntää uskottavasti muille kielille, niin kerron sellaista, että kaiken keskipisteenä sarjan juonen kannalta on Ted Mosby-niminen jätkä, joka kertoo vuonna 2030 pojalleen ja tyttärelleen siitä, kuinka hän tapasi heidän äitinsä. Ja ennen kuin Ted lopulta kohtaa tulevan lastensa äidin ja rakastuu tuohon naisen ensisilmäyksellä, hän kertoo lapsilleen tiivistä ystäviensä porukasta, joka koostuu kaikkiaan kolmesta jätkästä ja kahdesta nuoresta naisesta, jonka kantapaikkana toimii sarjan elinkaaren aikana heidän kotiensa läheisyydessä New Yorkin Manhattanilla sijaitseva McLaren's Bar, jossa melkein jokaisen jakson aikana katsojat viedään ainakin kerran, ja jonka sisätiloissa sarjan oma peräinen tarinan kerronta, jossa liikuttiin nykyhetken, menneen ja joskus myös tulevan välillä, pääsi vahvojen oikeuksiinsa, ja jonka ansiosta sarjan elinkaari kesti kaikkiaan 9 tuotantokautta ja 208 jaksoa, ja ainakin saatujen Emmy-palkintojen määrissä sarjan sisäinen olemus toi sille paljon menestystä. Kaikkiaan 9 USA:n TV-alan suurinta palkintoa se itselleen sai. Ja mikä sitten olisi tämän sarjan vaihtoehtoinen kautta kirjaimellisempi käännösnimi suomeksi? Kun kerron ja sanoin äskettäin, että How I Met Your Mother on perin hankalaa kääntää muille kielille, siis uskottavasti, niin totean tuollaiseen aatokseen, että kaikkein kirjaimellisin mahdollinen käännösnimi Kuinka minä tapasin teidän äitinne kuulostaa näin äkkiseltään melkoisen tönköltä ja myös huonosti suuhun sopivalta TV-sarjan käännös nimeltä. Elikkä asioita tarkemmin tutkittuani ja pohdittuani olen tullut siihen lopputulokseen, että ensisilmäyksellä on oikein hyvä suomenkielinen käännös nimi tälle oikein mainiolle komediasarjalle näin loppujen lopuksi, joka on mielestäni täysin uskottavasti legendaariseen Frendeihin verrattava ja oikeastaan jopa Frendiä parempi sarja, jota edelleen katselen silloin tällöin Netflixin kautta. Niin huikea sarja kyseessä on sen laadukasta näyttelijäkaartia myöten, joiden toilailuja voisin katsella tunteen putkeen vaikka tuntikausia. Tuollaisen vahvan lopputuloksen olen tullut tuota laatusarjaa arvioitessani. Althi, eli meitsi, kiittelee jälleen kerran uusimman videonimisen tekeleeni katsomisesta, jonka tapaisia olen tehnyt jo useamman viime viikkojen ja kuukausien aikana, mutta vaikka ensi viikollakin työstän kasan videota kanssa Suomen vaihtoehtoisen historian mahdollisiin käänteisiin liittyen, kuten olen tehnyt niin tällä kuin myös viime viikolla, niin tuolloin siirryn televisiotoiminnan ihmeellisestä maailmasta eläinkunnan ihmeellisyyksiin,
joiden eräs jäsen, eläinten kuninkaaksi nimetty sellainen, uskottiin eräiden havaintojen mukaan liikkumassa vapaalla jalalla luonnon helmassa Suomen maassa 90-luvun alussa, eli aikas erikoisen oloista juttua on luvassa ensi viikon aikana, sen sanon jo nytten. Joten eipä tässä muuta kuin tupetellaan lisää ensi viikon aikana oikein kivasti vahvan eläimellisissä tunnelmissa. Moikka moi ja vielä kerran mo teille kaikille YouTuben katsojille. Moi.